Ei kiinnosta vittuakaan. Ei kiinnosta vittuakaan, saatana. Ei kiinnosta vittuakaan, saatana. Painu vittuun. Fuck off, man. Painu vittuun. Joo. Taas tuulee kuin Esterin perseestä. Täällä on kylmä. Mua vituttaa. Mua vituttaa se fakta, että täällä on ihan saatanan kylmä. Noniin, lopeta se valitusläski. Lopeta se valitusläski. Lähin sit taas ihmistä ilmoille niin sanotusti. Tossa join yhden kaljan. Yhden kaljan join. Ja mietin jo silleen, että kun on huomenna verikokkeet, missä katsotaan mun veret ja meiningit, niin olin silleen, että ai niin. Saatoin unohtaa, että ai niin, huomenna on ne testit. I'm about to detonate. I'm about to detonate. Sekin kuulosti ihan hyvältä se biisi. Mä en oo siihen vielä perehtynyt sen enempää. Charlie musa on ottanut musta vallan. Tossa just mä mietin. Brody lähti just tonne porukoille. Brody lähti himaansa. Brody lähti himaansa. Ja mä tulin kuvaamaan videoa. Mut joo. Tää ei oo sit kaljaa. On se kaljaa oikeesti. On se. Mutta mun on pakko kopettaa jollain ATM. Vähän viilata, ryystää, jyystää. Mitä ikinä vittu. Mun sosiaalista aistosta pois. Viilata sitä pois. TMS. Mä oon huomannut taas sen, että mä oon aika hyvä tyyppi kyllä valehtelemaan itselleni just, että mut se johtuukin just siitä, että mun pää on niin viturallaan. Pää on niin sekaisin. Tossa lähti just Brody himaansa ja sytytti skeffe. Mä olin silleen, että rupes tekemään taas mieli sitä ja rupes tekemään mieli röökiä. Sitten mä olin silleen, että ei mä en nyt halua. Et polta ite. En halua polttaa itse. Nyt en halua polttaa. Mutta yli huomenna on taas perjantai. Yli huomenna on perjantai ja kaikkihan me tiedämme, mitä se suomalaisessa yhteiskunnassa monesti tarkoittaa. Mutta niin.
Toivottavasti ei tällä kertaa lähde käsistä. Mulla on viime aikana ollut silleen ihan ok fiilis loppupeleissä. Ja kiitti siitä. Kiitti siitä isosti, että jotenkin vaikka mun live on varmaan ollut semmonen saatanan kaikukammio nytten menneen viikon ajan, niin siitä huolimatta kiitti, että mä oon oikeesti saanut silleen tuua mun paskoja fiiliksiä esiin ja mä oon käynyt paljon sitä mun pään sisäistä helvettiä, jos sanotaan, niin läpi. Mutta mun yksi isoista ongelmista on juuri se, että mä elän menneisyydessä. Mä oon myös fyysisesti siellä. Valitettavasti. Mä oon myös fyysisesti siellä. Mä en oo päässyt muuttamaan mun synnyinkaupungista pois. Mä haluaisin. Tää ei tunnu mun paikalta. Mä en halua olla täällä. Mua aina ahistaa. Silloin justiinsa pari vuotta sitten, kun korona alkoi ja tälleen, niin mä aloin liikkumaan silleen enemmän niin kuin ihmisten ilmoilla. Mä rupesin niin kuin urheilemaan ja kaikkea muuta. Tosi paljon tuli liikuttua. Tosi paljon tuli liikuttua siihen aikaan. Että me tehdään ite ne vankilat. Me tehdään ite ne vankilat tonne. Tänne. Ihan itse tehdään. Se on meidän omaa vikkaa, että me tehdään ne vankilat. Taas mua meinaa ruveta itkettää. Koska mä en oo käynyt läpi sitä mun paskaa lapsuutta. Mutta ei mennä nyt siihen. Vai mennäänkö? Tuokin on jännä. Tostakin on sanottu sitä, että sun ei kannata niinku ryvetä siellä. Että sun kannattaa niinku jotenkin mennä eteenpäin. Mut kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä se mua henkilökohtaisesti on auttanut, että mä oon myös niinku rypenyt siellä paskassa. Kyllä se niinku mua on sille auttanut sille aika paljon, et niinku. Mutta niin, se paska mikä me nähdään somessa, niin se ei pidä aina paikkaansa. Tälleen. Mä oon oppinut itsestäni paljon asioita menneen viimeisen viikon aikana. Kohta jo 2. Se on ollut ihan sairasta se meininki. Mun ego tappeli tosi paljon. Musta tuntuu, että mä olin semmosessa selviytymistilassa ennen sitä, kun mä aloitin sen livettämisen. Mut mä en tiedä tulevaisuudesta. Mua pelottaa. Mua ahistaa. Mua pelottaa. Mua ahistaa ja mua pelottaa, että mihin tää menee tää homma. Mua ahistaa ja pelottaa tosi paljon mun tulevaisuus. Jos sitä edes on. Mua ahistaa ja pelottaa se tosi paljon. Tosi iso projekti tulossa.
jos mä saan sitä eteenpäin. Mun pitäisi nytkin varmaan olla, mun ei edes pitäisi olla täällä, mun ei pitäisi edes olla täällä, mun pitäisi olla käsikirjoittamassa sitä vitun projektia lisää. Musta tuntuu, että mulla ei tällä hetkellä tule välttämättä ehkä keloja ulos. No okei, ehkä mulla tuli 1 kela ulos, okei. Mun pitää jossain vaiheessa jatkaa sitä käsikirjoittamassa. Mä oon taas epäillyt tässä 10 minuuttia. Mitä helvettiä mä oon taas vittu jäpäännyt tässä 10 minuuttia, saatana turhaa paskaa. Mutta niin. Tulee. Nyt haisee muuten pilvi. Smoke some weed. Nyt haisee pilvi. Mistä se pilvihaju tulee? Se ei tule täältä. Mä vannon sen. Täältä se ei tule. Siihen mä ite en oo koskenut. Luojan kiitos, siihen mä en oo koskenut. Alkoholia ja tupakkaa on saattanut pikkurillillä vähän koskee viime aikoina. Viimeisen vuoden aikana. Mut vittu, siihen paskaan mä en koske. Mulla tuntuu, että tää laitos on ihan tarpeeksi sekaisin valmiiksi ja muutenkin ilman sitä. Suoraan sanottuna. Tää laitos on ihan tarpeeksi sekaisin valmiiksi ja muutenkin. Ihan selvin päinkin. Se on ihan tarpeeksi sekaisin valmiiksi muutenkin jo. Ai. Se on ihan vitu sekaisin jo valmiiksi muutenkin. Ne on varmaan nuo kukat, jotka haisee. Weed killer! Weed killer! No niin. Ne on varmaan nuo kukat, mitkä tuoksuu. Tuoksahtaa. Kukkaset. Mut joo. Natkona häpeen. Tossa on itse asiassa ihan kivenheiton päässä paikka, missä varmaan joskus niihin aikoihin, kun olin eronnut vähän sen jälkeen. Tossa oli Henry's Pub. Mä kävin siellä räppäämässä omia settejä aina välillä. Voi ei. Ihan hirveetä settiä. Sitten mä jäädyin yhden kerran ja se meni ihan vituiksi. Se meni kyllä aivan reisille sekin veto. Mä olin niin oloissa, että mä olin niin sekaisin päästä, että niin paljon oli illan aikana kiskottu kaljaa ja varmaan energiajuomaa kans. Jekkupattereita. Ne on aina ollut jotenkin mun oma suosikki. Jekkupatteri. Mun lemppari. Mä aloin olemaan niin sekaisin, että multa ei lähtenyt mitään keloja päästä. Ja sitten kun se on muutenkin sitä, että se on freestylea.
multa hyvin harvoin lähtee freestyle. Se on mun heikkous. Se on mun heikkous. Multa ei oikein lähde freestyle. Mun pitää olla tietynlaisessa olotilassa, että multa lähtee freestyle. Ja sitten sekin on vähän semmoista, että mä tarvin tavallaan aikaa sille mielelle, että se työstää niitä juttuja siellä päässä. Justiinsa livessä tuli varmaan heitettyä jotain sekopäistä settiä. Rimmasin sanoja yhteen. Mutta niin. Tänään tuli 12 se biisi ulos. Yksinäiset tunnit. Se oli mun mielestä ihan hyvä. Siitä mä jopa vähän tykkäsin siitä biisistä. Mutta joo. Painavaa sanaa siinäkin biisissä kyllä. Mut joo. Tässä on taas kohta 16 minuuttia kuvattu, niin mä melkein mietin, että mä en välttämättä lähtisi tätä videota edes editoida. Että tätä videota mä en välttämättä lähtisi niinku edes editoimaan. Koska mulla on moska. Koska mulla on moska. Ja vittu mä kostan. En mä kosta. Ei sillä ole tarvetta. Mä käytän näitä. Noniin. Ja sitten taas rauhoitutaan. Semmoista easy sleazy alaspäin vesiputousta. Mä olen itkenyt kuin Niagaran putous viime aikoina. Mut joo. Moskan. Kostan. Mut joo. Varmaan mä lähden tästä taas. Mulla on viime päivänä ollut niin jotenkin aika hektistä menoa, että mä nyt haluan palkita itteni jollain Hesellä tai Mäkkärillä tai Burger Kingillä. Mun keho ei välttämättä tykkää siitä, mutta minkäs teet? Muutenkin mä oon syönyt viime päivinä aika vähän mitään ruokaa ylipäänsä. Mä oon yrittänyt kontrolloida sitä saatanan mussutuspaskaa, mitä mä teen. Koko ajan on jotain vittu naamarissa. Mut joo. Ei kai siinä. Mä juon ton kaljan loppuun ja lähen. Täällä on oikeastaan aika viileä meininki ATM. Tässä on vielä kotimatka eessä ja tuolta tulee. Mitenköhän mä voisin näyttää? Mä voin kyllä editoida sen myöhemmin. Tuolla on aika mustan näköisiä pilviä. Mut joo. Ei mulla varmaan tän enempää tällä kertaa, et mä lähden tosiaan syömään. Mulla lähti itse asiassa äsken, mä en kertonut sitä storya loppuun, kun mulla lähti taas mieli jonnekin hevon helvettiin taas lähti. Tuossa tosiaan Kivenheiton päässä on semmonen paikka, missä mulle tarjottiin joskus ganja. Jamaican tea. Ganja. Sitten mulla oli se kädessä. Itse asiassa näissä sormissa.
Tässä välissä oli spliffi! Joitti! Niin. Mä olin silleen, tätähän ne räppärit polttaa. Mä en siis väitä, että mä itse olisin mikään räppäri, mutta sitten mä olin silleen, että G. Niin lähellä se oli. Se oli lähellä. Se oli oikeasti ihan sikaa lähellä. Se ei ollut edes metrin päässä. Se oli senttien päässä. Se oli senttimetrien päässä mun suusta. Mut ei. Mä olin silleen, mä en haluu. Mä en uskalla. Mä oon nössö. Mä olen nössö! Mä en halua polttaa ganjaa. Mä en halua polttaa pilveä. Mulla on ihan tarpeeksi päihteitä mun elämässä ATM. Silloinkin mulla meni kovaa. Vittu, että mulla meni silloin huonosti. Mutta niistä noustaan. Niistä selvitään niistä asioista. Ja kaikki nyt vittu tekemään, saatana vittu. Testu! Vittu, kaikki tekemään, saatana, jotain. Vittu. Mutta joo. Mä lähden syömään. Hyvää ruokaa. Lähden kuuntelemaan musaa. Kiitti musasta. Kiitti musasta, joka ikinä olet sen keksinyt. Kiitos, vittu. Kiitos, vittu. Kiitos. Mut joo. I have to go. I'm so sorry. But it feels so cold in here. I am just now realizing they don't care. I try real hard, but I'm caught up by my insecurities. Pour me one more. What's that I smell in my vest? I feel so unstable, fucking hate these people, how they make me feel lately. They make me weird, baby, lately. I feel so unstable, fucking hate these people, how they make me low. They make me low, What do we keep when the water runs? What do we love if we're so mistaken? No niin. Mä nyt lähden vittu. Taas haisee pilvi. Jengi polttaa tässä ihan sikana. Snoop Doggin heti mestoilla. You got that good stuff? Vittu, mä en osaa matkia Snoopia vittu. No niin. Mä lähden eteenpäin. Elämässä. Tässä. Vähän ehkä vittumaisessa meiningissä. Mut joo. Palaillaan taas. Se on ciao.